No niin Ville, kerropas nyt mikä on illan tunnelmat. Ei mitään, tää vähän tää neloskone on vähän tylsä tällaisessa miiteissä. Kaikki ajaa hirveen lujaa, sitten itse joutuu koko ajan vittu lapset huutaa takapenkillä. Se on hirveä ostos tämmönen 316 kombi oikeesti. Vähän kannattaisi ehkä panostaa siihen, että minkälaisia autoa oikeesti haluaa. On vähän ihmisiä. Siellä on aika hyvä soundi. Voi vittu. Mikä on hyvällä? Niin on. Jumala. Kyllä. No niin. Voidaan pidä korttista. Kyllä, joo. Olkaa ihmisiksi. Kyllä. Morjes. Morjens. Tilanteet kehittyy aika nopeesti. Hei, kaverilla auto lukee Boss 5 kilmetti. Silloin mun tulee naiset kysyä, että oot sä mihin menossa. Mutta vittu mikä räyhäys siinä. Ei se näytä Bemarilta. Kyllä se rähisee. Kyllä. Sekä tekin kortti, kyllä tekin kulkee. Eteenpäin ainakin. Niin eteenpäin ainakin. Moi moi. Moro. Moro.